Piti alkaa taas itse kokkaamaan, kun jääkaapista löytyi pelkkä valo, niin oli tätä tällaista makaryyniä ja spagettia pisti vähän sekaisin, niin ja kumma, että ei ole alkanut vielä kunnolla edes kuohumaan kiehumaan, vaikka tää on tässä jonkin verran ollutkin. Se nähdä minkälainen herkkujen herkku tuosta tulee. Mä pistin sinne sekaan. Oliko se nyt basilikaa ja suolaa ja sitten jonkin sortista pippurisekoitusta. Missä se on? Joo, siinä. Tuollainen herkkujen herkku, että katsotaan miltä se tuoksahtaa sitten kun on valmista, mutta makkaraa nyt olisi ollut ihan hyvä pistää tuonne sekaan. Tää on täällä pakastimessa varmaan tietysti olisi, ehtisiköhän sulaa tuohon sulaan mukaan, jos heittäis. Jos ottais pari käristestä. Pitäisköhän, jos heittäis tuota mikroon, niin mikroon nämä, niin ne saattais ehtiä mukaan. Pistetään kamera hetkeksi aikaa siihen, niin otetaan lautanen näille herkuulle täältä ja mä en tiedä pitäisikö tää pussi avata vai rikkoa. En mä tiedä, mä rikon tämän kerran. Voihan siihen laittaa vaikka uuden pussi, jos sille tuntuu. Vai montakohan? No mulla on kyllä itse asiassa tossa niin paljon makarylliä, että tuosta tulee sen verran monta annosta, että vois ottaa 3 makkaraa. Että mä en tiedä, tuossa on kyllä sen verran syömistä, että ei tarvitse 2 piisata aivan niinku tätä. Niitä on sitten niinku siellä suhteessa siihen ruoan määrään, niin tuota makkaraa erittäin vähän siellä seassa, niin pistetään tällä kertaa 3. Kuinka kauan siinä menee, että sulaa? Kokeillaan 2 minuuttia. Miten siinä? Mun mielestä tuossa on varmaan kuin sulatuskin olemassa, mutta kun en mä noista tiedä, niin mä en näistä tiedä ollenkaan. Miltä alkaa näyttämään täällä. Kyllä tää alkaa pikkuhiljaa niinku muodostua tämä ruoka täältä. Jos tätä vähän sekoittelis, niin ei oo yhdessä limpissä nuo kaikki sitten. Kyllä tää onnistuu tää ruoan laittaminen. Vaikkei nyt siihen erityistä koulutusta olekaan eikä joka päivä ruokaa teekään. Mutta en mä tiedä, että tätä makarylliä varmaan joka päivä syö. Alkaa varmaan tökkiä sitten. Mutta kyllä se silloin tällöin kun ottaa, niin on hyvää vaan. Tai ainakaan. No makaronilaatikko on kyllä varmaan niinku yksi parhaimpia ruokia, mutta kyllä tää ihan keitetty makaryynikin niin on ihan hyvää ja sillä että kyllä sitä tyyliä ainakin kerran viikossa pystyy syömään ja useamminkin, mutta sitten siihen saattaa kyllästyä. En tiedä pitäisikö pistää kahvikin tulille. Toisaalta mä oon kyllä juonut tänään kahvia, mutta no en mä tiedä, en mä taida nyt ottaa. Vois sitten kun kello on nyt 7, niin jos sitä sitten vähän illemmalla pistääs. Mä en tiedä onkaan tää nyt sitten kun on vissihinnuossa niin makaryyneissä sen verran niitä, mitä ne on niitä hiilihydraatteja, eikö se ole vähän niinku semmoista urheiluruokaa vai onko se sitten semmoista niinku halpaa ruokaa, eikö se merkki. Hyvää rottailuruokaa on tuo kuulemma. Hetkinen. Miltäs täällä näyttää nämä meidän käristeet? Nää on pikkaisen jäässä vielä, tai siis näissä on pinnalla tätä jäätä, mutta mä uskoisin, että se lopun sulaa tuonne sekaan, kun sen pistää tuonne. Otetaan tästä tällainen, mikä olisi semmonen hyvä käristeenvileirausvälines. Jos tästä vaikka tällainen työkalu näin. Pistetään siihen ja siitä vaan tätä yhdellä kädellä husimista tässä, kun tekee vireota, mutta hyvin tää menee. Taitaa tulla leivänmurujakin sekaan tuonne.
leivänmuruja sekaan, kun pistetään. Näin täällä syntyy tänään tämä meidän herkkujen herkku. Näin. Ja nyt se alkoi kuohumaan. Taitaa olla tilanne se, että pistetään liesi nollille. Mutta tätä mä en aio kumminkaan tätä hommaa lopettaa aivan vielä, koska nämä makkarakki pitää saada kuohumaan tuolla niin. Ei lopeteta tätä aivan vielä tätä keittelyä. Sinne niin. Ketsuppi soossi tietysti löytyy tuolta jääkaapista, että ei tässä aivan köyhiä vähiä kumminkaan ole. Että ja kun makkaraakin on seassa, niin mikäs sen mukavampaa. Kyllä tästä. Katsotaan kuinka nää nyt luonnistuus tuolla kattilassa niin. Kyllä tuo. Mä en tiedä kuinka se olisi vai olisiko nämä makkarat pitänyt keittää sitten jälkikäteen ja ottaa nämä spagetit ja makaryynit täältä pois. Mutta kyllä kai nuo tuossa keittyy, ei kai nää nyt pohjaan pala, kun vähän sen, varsinkin kun sekoitellaan pikkusen tässä aina. Niin. Kyllä ruoanlaitto ihan mukavaa on. Kyllä tätä työkseensä tekisi jos. Siihen olisi koulutus ja edellytykset ja mahdollisuudet. Sen näkee muuton kohta, kun on nyt on vielä enää 3 viikkoa koulua jäljellä, niin nyt siellä vaan lorvaallaan niin se 3 viikkoa ja sitten sen jälkeen niin. Sitten saadaan päättötodistukset ja selviää, että minne päästään ammattikouluun. Mulla on ensimmäisenä ICT-ala siinä. Saas nähdä, se voisi olla ihan mielenkiintoista. Hommaa sellainen ja sähköala on sitten toisena. Ja taisi olla kone- ja metallipuoli sitten 3. vähän niin kuin siinä, että jos ei minnekään muualle, niin sinne aika varmasti. Sitten mulla oli 4. ja 5. niin LVI-ala tai se putkimiesala ja putkiasennusala ja sitten logistiikka viimeisenä, mutta logistiikka mulle nyt ei varmaankaan tuu, koska mä en edes mennyt tuonne logistiikan soveltuvuuskokeisiin, kun ei mua sitten niinku, kyllä mua toisaalta olisi kiinnostanut, mutta toisaalta mua ei kiinnostanut, koska se ei, koska mulla se on siinä viimeisenä, niin mun on oikeastaan aika lailla turha mennä sinne, koska en mä nyt sinne kumminkaan pääse, tai siis joudu, että periaatteessa aika turhan päivästä olisi mennyt sinne. Se taisi maksaakin 20 se soveltuvuuskoe, että ei kai sinne nyt. Oishan se ollut ihan vörtti, jos päässyt Ruotsin tunneilta pois, mutta jäi nyt menemättä sitten. Eikä sitä nyt haittaakaan olisi ollut, mutta en tiedä. Makkarat on varmaan, alkaakohan kypsyä siinä noin niin. Mä en tiedä, mä katsoin
Joskus aikoinaan jonkun Laura videossa se sanoi, että kun heittää paketin seinään ja jos se jää siihen seinään kiinni, niin se on kypsää. Niin pitäisiköhän sellaista kokeilla. Mistähän tosta saisi niinku terveellisesti otettua. Niin ettei polta näppejäänsä. Niin pari pakettia. En tiedä, vaan pitäisikö siellä olla haarukka vai? Milläköhän se lähtis tuo? Otetaan haarukka. Siitä näin ja... Oho. Ja siitä muutaman tällainen ja kokeillaan tuohon nuo. Ei pysyn. Maistetaan. No joo, kyllä tää saa vielä reippaasti olla. On tää vielä vähän raamakuusta. Pistetään tuo tuonne. Minkähän takia mä pistin sen tuonne, kun ei sillä... Siitä olisi kumminkin vielä seuraavan kerran voinut ottaa tuolla. No joo, ei kai se nyt miksikään mene, vaikka se siinä olisi vielä jonkin aikaa. Katso, että onko tullut. Ei oo kaverikkaan sanonut yhtään mitään. Käiskö kauhia spämmiä? Kuinka se mahtaisi olla tuota noin? Ketsuppia. Keesuppia vois vähän ottaa. Mausteeksi ja maitoa siitä kyytipoijaaksi. Ja täällä on tämmönen punajuuriviipoleita. Siinäkin taitaa olla vaan liemet. On punajuuret loppu. On siellä näköjään yksi viipale. Ei oo punajuuret loppu. Sillejä ei oo muuta. Kurkkusalaatti. Mä en tiedä. Sitä vois pistää pikkusen niinku lirauksen, vaikka mä en tiedä oikein, että miltä se maistuu. Mutta ei se nyt varmaan voi kauhia häijyä olla. Mutta joo, varmaankin opettelen tämän videon tekemisen tähän, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Voisimme laittaa tuohon loppuun vielä kuvan tuosta täydellisestä suoriutumisesta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hei hei.